Mä silloin aikoinaan, kun mä hain tähän koulutukseen, niin mä olin itse asiassa kehittämishankkeessa töissä. Mulla on sellainen pitkä hanketyöhistoria ja hain tähän koulutukseen oikeastaan sen takia, että mulla alkoi olemaan tuttavia, jotka oli käynyt tämän tutkinnon ja halusin niin kuin korkeamman kouluasteen tutkinnon. Pääasiassa olen tehnyt sairaanhoitajan töitä semmoinen 10 vuotta ja työ rupesi vähän niin kuin ehkä kyllästyttää ja halusi jotain haasteita. Tämä tuntui semmoiselta hyvältä koulutukselta, koska sen pystyi käymään töiden ohella ja tuntui, että se olisi semmoinen käytännönläheisempi kuin jotkut muut vastaavat johtamistutkinnot. Joo, olin opiskeluterveydenhuollossa terveydenhoitajana ja sain sijaisuuden osastohoitajan tehtäviin. Ja sitten siitä se tavallaan lähti, että tarvitaan koulutus. Joo, se oli monimuoto-opiskelua, että se oli niin kuin aika paljon etää, että niitä lähipäiviä taisi olla, oliko niitä 2 kuukaudessa. Itse kanssa koin nämä niin kuin lähipäivät ja varsinkin se, kun meitä oli ympäri Pohjanmaata, oli Oulu-alueelta ja Keski-Pohjanmaalta ja sosiaalipuolelta ja terveyspuolelta ja vammaispuolelta, erikoissairaanhoidosta, perusterveydenhuollosta, työterveydestä. Niin tavallaan niin kuin ne keskustelut, kuinka me katsotaan tätä hommaa niin eri näkökulmasta ja oli julkinen ja yksityinen ja käytiin sitä keskustelua, niistä oppi kaikista eniten niistä. Juurikin tuo, että se oli niin monipuolista se keskustelu niissä lähipäivissä, koska siellä oli niin laajasti sitä porukkaa. No mä ajattelen, että tämä koulutus on aika työelämälähtöinen. Sitä mä ajattelen, että se on ammattikorkeakoulututkintojen vahvuus aina, että se on niin vahvasti sidottu siihen käytäntöön, että se niin tuetusti tapahtuu se työn tai sen opitun asian vieminen käytäntöön. Se oli tosi hyvä kyllä. Kun tavallaan siellä työssä tehtiin niitä asioita, mitä niin koulussa opeteltiin, mitä budjettia tehdään ja kaikkia muutakin tämmöistä, niin kuin pidetään kehityskeskusteluita, joita niin kuin, että miten niitä tehdään, tehtiin sitten se heti käytännössäkin. Joo, ja se oli ihan mielenkiintoista. Meillä oli tämmöinen simulaatio tämmöistä vaikeasta esimiesalastilanteesta ja se oli ihan mielekästä sitten huomata, että kun meni siinä oikeassa elämässä tämmöiseen vastaavaan tilanteeseen, niin siellä takaraivassa oli niitä asioita, että hei, että katsotaanpa, että miten mä voisin tästä edetä. Että se kävi vähän tuurikin, että ne meni silleen käsikädessä aika pitkälti siinä koko vuoden. Koulutus oikeasti yllätti mut siitä, että kuinka laaja se oikeasti sitten oli, että kuinka mielenkiintoinen se oli. Henkilöstöjohtamista käsiteltiin tunneilla aika laajasti. Se oli itselle semmoinen mielenkiintoinen. Sitten tämmöisiä, joita ehkä ei itse sillä lailla osannut odottaa, mutta oli tosi mielenkiintoisia, niin oli turvallisuudesta. Miten se vaikuttaa tuonne meidän työpaikoille, että oli palomestaria kertomassa siitä paloturvallisuudesta ja sitten oli turvallisuuspäällikköä kertomassa yleisestä turvallisuudesta. Ne on nyt jäänyt ehkä itselleen itse mieleen. Kaikkinensa meidän aikana oli aika korkeatasoisia luennoitsijoita minusta ja korkeatasoista opetusta. Että kun mä ajattelen niin sitä, jotka meillä oli luennoimassa ja opettamassa niiden omaa taustaa, niin ihan yliopistossa voin kuvitella, että samat ihmiset on opettamassa. Tykkäsin, meillä oli tutkimuksen tekemisestä Juha T. Hakalas, oli tosi hyvät juridiikkaa, niistä juridiikan luennoista tykkäsin myöskin. Että niin paljon semmoisia, jotka tavallaan itselle on vähän semmoisia oudompia asioita tai semmoisia vieraampia, niin niistä oli tosi hyviä kyllä. Toki sitten talous oli yksi, mikä oli ihan oma aiheensa. Talous oli mielenkiintoinen kyllä. Soiten talousjohtajan luento oli minusta tosi hyvä. Joo, ja tietysti vaikka niin just raadollisesti puhut urakehityshän siinä oli mielessä, niin kyllä niin mä ajattelen sitäkin, että oli tarkoitus kuitenkin, että oma osaaminen lisääntyy. Että totta kai, että eihän se niin sillä lailla ole pelkkä paperi, vaan se niin tarkoituksena on lisätä sitä osaamista. Ja mä ajattelin, että just henkilöstöjohtaminen ja johtaminen sinänsä on sellainen asia, josta ei voi olla niin liikaa koulutusta ollenkaan. Tunnejohtaminen oli minusta tosi mielenkiintoista yhden opinnäytetyön kautta. Ja se on muuten yksi tähän koulutukseen, että muiden opinnäytetöitä oli todella mielenkiintoinen kuunnella. Mä ajattelen kanssa, että se, tuo oli hyvä tuo muiden kuunteleminen. Se koko opintojen ajan se, että pääsi kuulemaan, minkälaista työtä muut tekee. Ja sitten ehkä vähän sellaista vertaistukea, että huomasta muut kamppailee samojen asioiden kanssa. Ja tapahtui sitä oppimista sen opetussuunnitelman mukaan tai sen opintosuunnitelman mukaan, mutta sitä tapahtui myös sitten sellainen vertaisoppimisen kautta siinä. Että se oli semmoinen lisäarvo kyllä. Mä oon suorittanut Sentrialla aika monta tutkintoa. Että mä oon valmistunut sairaanhoitajaksi sen sijaan, että tein vielä sen toisen erikoistumisopinnon siinä. Itse asiassa mun perustutkintokin on tuolta terveystieltä, että ei tässä voi olla kuin suosittelematta, kun itse kaiken ammatillisen tutkinnon tässä suorittanut. Joo, ehdottomasti ei mulla ole mitään pahaa sanottavaa. Kaikin puolin niin viihtyisä paikka ja opetuskin on laadukasta. Ehdottomasti suosittelen.